In this video I'm using a prototype third person camera rig. It's not ready yet and it had some issues to keep camera in one spot, but I'll be fixing that maybe before next weekend games. So should I film more with the third person rig or stick with the head cam? Please comment below what you think. Tulee kaakkoset vissi. Pellolle menee tonne lammelle päin. Tuo se kaukon metsän toisella puolella. Tuossa on aukon siinä oikeassa laide. Jättääks mä siihen? Kumpi on me? Vittu kurikkaa, saatana. Yks pois. Pellolo. Mitä käy sitä mä tuotan? Pellolo. Ja ikkunahuone on niillä vissi. Edetään tuohon pannuhuoneeseen. Ai vittu, juu. Mitä hevon vitus toi tuli? Varmaan huuliturpaa saatana, alahuuleen tuli. Ai vittu, se on aika perus. Mistä vitus mua sun kypärää? Vittu no! Tälleen, katoin siellä suojan takaa, vittu varmaan yhden sitten. Liikohan 20 senttiä, selkää 60 ja huulee 1, laseihin 2. Ai saatana. Mahaa vielä. Niinku tohon tuli varmaan 5, 6, 2 ja 1. Miten sä olit? Yläkerrassa. Katsoin tuonne päin. Et nyt katsoin tuonne saunalle sun päin. Mä katsoin tuonne päin. Se on niinku, se on niitä sellasii hirsiä laitettu tälleen näin.
Kyllä se lippaa sinne taakke, niin sieltä putosi yksi äpkä, kun se oli niinku siinä värikköhyyrinti osu. Ettei sulla tuota, tuosta välikosta tullut kuulaa. Joo. Jostain välikosta suoraan selkää kuulia. Joo. En tiedä asiasta mitään. Arvoin sammut muuten mua huulee vittu. Anteeks. Hyvä. Ette mene mihinkään, mä ammun suut jostain. Älä ammu mua. Miten sun ääntä näin kasvulle? Joo, mulla on yksi ihmiskirppi. Hei, tää nyt ei oo reilua. Kato, tarkastu se. Tulee se juokkampaa. No tarkastakaa nyt, sillä on kuitenkin taas se minipistooli jossain vyöllä. Noniin. Kellä? Mitä? Mini-pistooli. Kato, on tää rei. Tois näin tehdä vielä. Pidä tää kaveri. Pidä tuota. Pidä tuota. Kenelle sopimus kiekko? Oi, kiva, sä koskit mun napaa. Älä on niin kova kohdalle. Ottakaa mieluummin toi, se on isompi kilpi. No ei ollu minipistä! Ai sohona, älä töki sillä piipulla! No, olis piilottanut jotain pienempää. Tota, mistä sä... No niin, pitäkäs se! Ei, mulle ei kyllä ihan oikeesti kostelua mahdottaneet jumppia enempää. Otetaan toi, se on paljon isoa. Olis tuttiin vielä lähempää. No niin. Tää on opi. Se on kökkynyt. Joo. Viitti! Siinä. No, vittu ei mulla ihan oikeesti mahu enempää! Mä voin ottaa. Mä voin ottaa. Hei. Älä nyt sille anna. Toi! Voi jumala! No ei sitä niin aseistettu ainakin jos ei muuta. Siinä rupee ottaa mitä. Kaikki onkin mun henkilökohtaisesti omaisuutta. Kaikki mahu. No mitä helvettiä? Kaasua ees! Tää on panttilaisen ovella nyt jumalauta! Joku tota sulla on lupa käyttää se. No eiks panttivankien aseet pysty käyttää? Siis... No... Tota saat pitää, kun siellä ei kaasu ees! Mä en varmaan, et sille ei kaasu. Vittu kaasu. Varmaan mä, et se rupee ruupaamaan. Kantama ei tää hirveen pitkällä. Ei, älä ammu tää panttivankia! Älä ammu! Älä ammu mun panttivankia! Älä ammu mun panttivankia! Vasemmat oli vetästä! On panttivankia! Okei. Kaunan metästä tulee, kun sä kattaset joku kattoo sen! Kiitos.
Kudannut puhet! Ala kerto, mikä tilanne? Mettä juoksee sokkia niin saatanakseen. Mut ala kerto ei ole puolustajilla. Kyllä. Kuitti. Aika kusinen keissi, sanotaanko näin. Joo, me vaan. Sisäpiha, mikä tilanne? Hei kakkonen, rannan metäs liikkuu! Ajattelin, voiko sä näytä niin helvetin hienosti ikkunat. Tiilitehtaalle. Missä on vielä yksi? Oliko vielä jossain pantilla? Tiedään me tässä ne vai? Et näe mitään. Tää oli sellainen kuommannuppi, kun olisi vielä parempi. Mä tein mun kohdistietään. Mä pääsen Taavin kanssa ennen jaksomaan kohta muuten. Stop it! Tarvii! Kyllä tämmönet käsiraat, mitä himat. Hei, mennä kiinni! Joo! Roikku mua siitä! Mokki! Tää ei oo pitkä peli. Mihin sä miettinyt vielä? Hei! Niin mennään vielä. Ampukaa se vaikka! Ei ole kaikkia kakkoseen. Hei! Niin me tää vielä. Mene tonne vielä alas, me saa ikinä tonne alas. Ei saa. Vie tonne. Hei tonne sohvan taakse. Se on kyllä aika itsemurhaa tää homma, mutta ei se mitään. Sit kun mulla tää peli käytyy. Ei se kannata enemmän pelaa. Sinne perveteen. Tästä pidettyy noin kaksi. Joo, mä pois. No, mä pidän tuon Teetun puolta tän piston. Enää liikettä. Lähden liikkeelle. Ja sä lähit vetää tuolla pikkua siellä. Joo. Vittu vähän noin jo sun millä. Ai, mitä vittu sä siinä teet? Käskettiin tänne.
No. Ketä älä lyhty. Mitä kohta kuulokset jälkeä ihan päin? Ei, mutta siis tiedätkö missä tää on hirveä? Rauta, laita tuohon oven eteen. Nää? Niin, laita sen siihen oven eteen. Jäät sille tässä niinku mun eteen. Jäät tähän näin. Tässä on aivan helvetin hyvä suoja niinku tuolta, tohon ja tohon. Ja mä en mä huolestu sanoa kaverit, mitkä lähti koukkaan tuolta. Mitä sitten Ponttivankin on neuvonut? Täällä oli munkaan joku, mutta se lähti menemään. Ai jaa. Hei Manda, tässä on yksi panttivanki. Moi. Kohta sattui ja tää pankki. Ei, nyt pitänyt ottaa sen alkaa. Oliko sulla ollut tuolla enempää lippaa tänään kuin yksi? Niinpä. Ja, mutta oliko sulla enempää lippaa? Ei vielä. Mistä on meidän homma? Tilaa jostain. Oh! Vittu! Sulla on murkoutunut vanha koltti. Jep. Nyt mennään dual-vältille. Tuolla meillä on oikeastaan ihminen kivi. Pitäis mennä. Ei enää. Tää on jousikuvaa. Voi vittu. Mä laitelin sen marrin korttia sinne jousikuvaa. Ihan aukko. Se on niin legenda. Se on paras. Paras osa. Minä sen vielä tiedossa oli värillä maalassa. Veikkaisin, että tuo saattaa olla jotain ongelmia. Hyvä viile jo. Kiva kun me puhutaan säästä ja yhden työkkään tänne vittu rynnäkökymään. Vittu mulle, että on pulttilokko kaveri. Siis kun ei taas pulttilokko, niin... Toi. Pulttilokko. Veli seis! Peli seis! No eikä se tullu nyt selväksi. Tom. Peli käy! Elikkä... Vittu toikin nyt oli. Joku huusi osumaan sijasta, niin... Katoma, sä sait sieltä hyvän. Näin vai? Sä ammuit ja kun osuit. Ai joo! Osuun me kamerasta. Häh? Osa me. No. Mä en tiiä itseasiassa. Mitä oot olla? Ainakin saman tien kun sä ammuin niin kuin mulla. Sä olet tappaa tilapia! No ei sua sitten tarvi säästää! Vaihtuuko noin? Oliko teillä muuten me saa jäädä ne kissoja? Yksi. Mä en enempää ollukka. Aulipa kolmeen! Mä haluun pulti just tähän. Siis mä haluun sen mun DM-märä nyt tähän. Siis mä saisin niin helposti tuossa. Mä just ostin ton ohon! Kerevä! Siis tuolla kolme jätkää on seisoo vittu keskellä peltoa. Mulla olisi niinku, nyt tässä on Sämmi Nelonen, niin... Tuo noin. Vittu. Mulla asemaa. Oppua, hei. Ei tarvi antaa panttia tätä kaatuneen. Mitä vittu? Mä olin pantti vaan! Ei, mitä tos oli? Ei, ole vaan
By the way, sulla on muuten kylkilut paskana. Mikä on mennä mennä sillä lailla? Vittu suolataan kaikki! Asumassa panttivankin muistaakseni kuoli, että ja muistaakseni se on ruumisasumassa, että kuoli kokonaan. Puolutti vaan selkään tälle kielellä. Ajetko ne panttivankin? Mä oon tippunut. Mitä? Siis mä oon tippunut vaan tota kuvaa vaan. Ota. Kato jos saat olla auki sen. Joo, okei. Okay. Teetä sitten mulle. Joo, tuu kyselee sit. Osuma! Viimeiset metrit! Pitäis vissiin tuolle päätyy mennä. Niin, mut vieläkään mut sinne. Ota Matti vankin. Ei. Oot se kumpi, oot se jutkuna. Jät toi, jät toi. Hold that shit! Okay, pick up time.
Bravo! Ei tuonne mitään! Lisää! Täällä hyvin. Mä en sinne nurkaan. Joo. Yhtää kome. Eteenpäin. Ottakaa joku muu spotti. Ove. Etene, etene. Saunalla. Ulka. Olkaa ulkakaa. Siitä onko sitä pihalla? Sitä mä olisi miettinyt. Toi. No kaksi jätkää tää pinnattuna, tulkaa tänne. Ripas. Lehti huone etenee. Puusuojan takana, hei! Maiki! Maiki! Se on oikealla puusuojan takana. Tuo noin. Tulkaas tähän joku. Onko siellä tiilikasalla? Siellä jo tos liikkuu yksi ja tuolla kaksi jätkää. Ja mä saan suht hyvin pidettyä. Ei näin ole. Menkää saunaan sisään, ottakaa se haltuun. Mulla on vasen kylki ihan paljon tässä.
On siellä yksi jätkä. Onko se päädys? Mennään. Hyvä. Hyvä hengitystila tähän. Pidä siitä vaan. Mistä tulit? Siinä sun seinän toisen puolen ihan. Se meni ohi. Sorry. Vahvistuksia tänne! Punaisen vahvistuksia tänne! Vittu! Halli, mikä väri? Halli! Punainen. Sauna varmistettu. Ai, mistä he... Okei, osuma.